proteiinista. Mehän saadaan proteiinia lihasta ja kalasta ja kanasta, muun muassa maitotuotteista, hyvin monesta kananmunista eri lähteistä. Mutta sitten on myöskin nykyään paljon näitä proteiinijauheita. Eli näitä on hirveästi erilaisia ja niitä voi käyttää eri tarkoituksiin palautusjuomana tai sitten leivontaan esimerkiksi. Mun oma suosikki on nimenomaan tämä hydrolysaatti. Ja tämä on kaikista nopeiten imeytyvä proteiini. Se on hyvin hienojakoista. Ja se ei ehkä sen takia sovi kaikista parhaiten leivontaan, koska se ei juurikaan sido nestettä ollenkaan. Sen sijaan tämä isolaatti ja herakonsentraatti, josta on esimerkiksi tällainen sekoitus olemassa, niin tämä sopii erinomaisesti leivontaan ja kaiken näköisiin jälkiruokiin. Ja sen mä näytän nyt tänään sitten, miten voi tehdä jäätelön korvikkeen myöskin siitä. Sitten on tämmöinen, paljon kun kasvisruokailu lisääntyy, niin kasviproteiini. Tässä nimenomaisessa kasviproteiinijauheessa on 3 eri proteiinilähdettä. Siinä on herneproteiini-isolaatti, sitten siinä on riisiproteiini-isolaatti ja hampunsiemen proteiini. Ja sitten toi vihreä väri tulee siihen tuosta spiruliinasta, joka on semmoinen superterveellinen makeenveden mikrolevä, jolla on todettu myöskin palautumiseen hyvänlaatuisia vaikutuksia. Se, mikä on yhteistä kaikille proteiinijauheille oikeastaan, on se, että niiden valinnassa kannattaa olla hyvin tarkka. Monissa proteiinijauheissa on lisätty kaikennäköisiä sakeuttamisaineita ja vaakkuuntumisestoaineita, mitä ei elimistö oikeastaan tarvitse ollenkaan. Sitä varten ei juoda proteiinijauhetta tai käytä sitä leivonnassa. Sitten on tiettyjä merkkejä, niin kuin esimerkiksi tämä Fortix Nutrition on sellainen, että ne ei ole lisännyt sinne juuri mitään. Ainoa, mikä on heran lisäksi siellä, tai sitten jos on kasviproteiini, niin kasviproteiinilähteiden lisäksi, on esimerkiksi ruoansulatusentsyymit ja probiootit. Ja ne taas on sellaisia, mitä elimistö todella paljon tarvitsee, ja niistä mä kerron myöhemmissä jaksoissa sitten enemmän. Sen lisäksi makeutusaineet on yksi. Suurin osa proteiinijauheista valitettavasti on keinomakeutusaineilla makeutettu, mutta sitten on justiin näitä merkkejä, missä esimerkiksi on käytetty erytritolia, joka on 100-prosenttisesti luonnollinen tuote, ja sitten steviaa myöskin. Niin kuin näissä kaikissa on nyt käytetty sitä. No niin, tänään mä näytän teille, miten valmistetaan semmoinen jäätelön korvike heraproteiinia ja marjoja käyttäen, eli 2 raaka-ainetta vaan. Tietysti sitten, jos haluaa maustaa sitä monin tavoin, niin ne lisäksi. Mulla on tässä noin 300 grammaa jäisiä marjoja. Ne voi ihan hetken aikaa antaa sulaa, mutta pyrkimys on saada niistä tosi jäinen sose. Ja sinne ei lisätä nyt mitään sitten vettä tai sellaista tässä vaiheessa vielä. Sitten sauva sekoitin ja sillä lähdetään soseuttaa. Vaahto on kotimaiset marjat itse asiassa sopii kaikista parhaiten ja kaikki muutkin marjat. Hedelmistä tulee pikkasen heikompi laatuinen ja banaani ei oikeastaan sovi juuri ollenkaan. Se on jännä, miten ne eri tavalla käyttäytyy tässä. Mutta kohta näette sen jujun, mikä tässä on. Me saadaan tämä jäinen sose ensiaikaiseksi. No niin, nyt se rupeaa olemaan aika lailla sellaista sopivaa laatusta. Tietysti se voi ihan sileesti ajaa, jos haluaa, mutta mä tykkään, että siihen jää pikkusen tuollaisia sattumia. Ja sen jälkeen laitetaan toi sauvasekotin lepoon. Ja nyt tähän soseeseen
lisätään tähän määrään noin 0,5 dl heraproteiinijauhetta. Ja nyt mä käytän siihen heraproteiini isolaatin ja konsentraatin sekoitusta, koska se hydrolysaatti ei ehkä kaikista parhaiten sovi, ja kasviproteiinista tätä ei pysty nyt tekemään. Eli tätä laitetaan semmoinen 0,5 dl, mikä on noin 2 kukkurallista ruokalusikallista. Noin. Niin, sit mä vaihdan välinettä tähän sähkövatkaimeen ja nyt siellä on se heraproteiini ja marjasose ja sit lähdetään eka pienellä teholla niitä vatkaamaan. Sit kun ne on saatu tollain vähän sekoittumaan toisiinsa, niin voidaan vaihtaa isommalle vaihteelle täältä työvälineestä ja nähdä mitä se siinä rupeaa tapahtumaan sitten hetken kuluttua. Niin nyt se näkee, että se rupeaa vähän muuttumaan tommoseksi aika vaaleeksi, niin se muuttuu ihan tommoseksi vaahtomaiseksi. Ja kuohkeutuu tosi paljon. Ja nyt se on valmista, täältä se näyttää kulhossa vielä. Ja tässä vaiheessa voit sitten maistaa, että onko se makeus kohdillaan, jos ei, niin erytritolia tai steviaa voi laittaa, mutta mun proteiinijauhessa nyt on vaniljamaku ja se on aika makeeta, niin mä tykkään, että se jää pikkasen kirpeämmäksi. Ja tietysti kardemummaa, kanelia, kaakaojauhetta, oikeastaan taas oma mielikuvitus rajana, mitä siihen haluaa lisätä. No niin, nyt voidaan laittaa tarjolle. Eli tässä voi taas käyttää mielikuvitusta hyvin paljon. Tässä on nyt naisen kokoinen lasi. Tämä on melkein litranen viinilasi, mitä mä oon käyttänyt. Ja tätä vaahtoa on suurin piirtein puolet siitä, eli ne on 4-5 desiä. Eli tosi iso annos tulee tuosta. Mä laitan pikkasen hunajaa tähän päälle. Tällainen annos, jota voi syödä aamupalaksi, vaikka pannareitten kanssa tai puuron päällä, iltapalana TV:n ääressä, treenin jälkeen palautusjuoman sijaan, oikeastaan ihan koska vaan. Ihan hyvää ruokaa haluaa.